Kolme, kaksi, yksi ja käy. Tervehdys kaikille. Tämän webinaarin aiheena on, että minkä verran AstraZenecan koronarokotteen käytön rajoittaminen 65 vuotta täyttäneiden rokotuksiin jatkossa viivästyttää rokotuksia Suomessa verrattuna siihen, että mitään ikärajaa ei olisi laitettu. Ja tässä käsitellään myös sitä, että miten tämä viivästyminen sitten vaikuttaa tautitaakkaan. Tämä webinaari on siirretty eiliseltä. Meillä oli teknisiä vaikeuksia. Ja tosiaan tallenne ja diat ja koodit niistä laskelmista, joita tässä esitellään, niin ne on tulossa verkkoon noin viikon kuluessa. Minä olen Tuija Leino ja tässä webinaarissa oikeastaan pääosan esittää Simo-Pekka Vänskä, joka on meidän seniorimatemaatikko. Ja tosiaan sisältönä on ensin tausta tälle rajoittamiselle, minkä takia lähdettiin tämmöiseen AstraZeneca-rokotteen käytön rajoittamiseen. Ja sitten tosiaan rajoittamisesta seuraava viiveen vaikutus koronatautitaakkaan ja myös sitten potentiaaliset haitat, jotka taas olisi voineet realisoitua, jos esimerkiksi rajoitusta ei olisi tehty, niin näistä sitten esittää laskelmia Simo-Pekka. Ja tosiaan kysymyksiä voisi kirjoittaa tuohon chattipalstalle. Ja me tässä niihin ohessa vastaillaan ja sitten lopuksi vielä niistä kysymyksistä voidaan keskustella. Ja ensin taustaa tälle AstraZenecan rokotteen ikärajalle. Taustallahan on nämä vakavat tukokset, joihin liittyy verihiutaleiden vähyys. Tämä on tämmöinen veren hyytymisen häiriö. Ja käytetään tätä lyhennystä TTS. Ja tuo tromboosi tarkoittaa siis tukosta ja sitten trombosytopenia tarkoittaa, että verihiutaleita on vähän. Tämmöisiä vakavia tukoksia on aivojen sinuslaskimoissa. Ja tällaista taudinkuvaa kutsutaan CVST:ksi. Ja niissä yleisesti on korkea kuolleisuus ja pysyvän vamman mahdollisuus. Ja tämä tällä hetkellä tämä TTS eroaa näistä CVST-tapauksista siinä, että näissä tosiaan tavallaan intuition vastaisesti, kun puhe on hyytymistä, mutta silti on pulaa verihiutaleista, jotka juuri osallistuu siihen verehyytymiseen. Eli nämä potilaat on hyvin vaikeahoitoisia, koska sitä hyytymää hoidettaessa voidaan saada aikaan tätä vuotoa, ja tässä jo ongelmana on se, että näitä verihiutaleita on vähän, että siinä on hyytymisen sekä hyytymisen ongelmaa vähän molempiin suuntiin. Ja nämä tukokset ei ole verrattavissa yleisiin, niin sanottuihin tavanomaisiin tukoksiin, joita liitetään esimerkiksi e-pillereiden käyttöön, lentomatkoihin, tupakoimiseen, raskauteen ja niin edelleen. Niin iso matala kuolleisuus, ne on monesti raajoissa ja ne on paljon helpommin hoidettavissa. Ja niihin ei liity tätä verihiutaleiden samanaikaista vähyyttä. Nämä TTS-tapaukset, ne on esiintyneet yleisimmin naisilla ja alle 50-vuotiailla. Ja tosiaan nämä on hyvin nyt sitten tämmöinen uusi tautientiteetti oikeastaan, ja ovat esiintyneet juurikin vain näiden adenovirusrokotteiden ohessa. Ja tuossa alhaalla on tuommoinen pieni kuva tästä tyypillisestä ikäjakaumasta. No sitten, miten me on saatu tietää näistä tukoksista? Nämä potilaat on usein tajuttomia, kun he tulee hoitoon, ja tämmöinen passiivinen haittojen ilmoitusjärjestelmä, joka nojaa siihen, että haittoja ilmoitetaan, joko ihmiset itse ilmoittaa tai rokottaja ilmoittaa tai ne tahot, terveydenhuollon tahot, jotka hoitaa näitä rokotushaittoja, että ne ilmoittaa, niin tämä on epävarmaa, koska ne ilmoitukset voi jäädä tekemättä, voi jäädä huomaamatta se yhteys tähän tautitaakkaan kokonaan tai yhteys rokotukseen voi jäädä täysin huomaamatta tai sitten vaan tosiaan unohtua. Ja tällaiset on, niissä on aina aliraportointia. Ja sen takia paljon selvempi tieto siitä, kuinka yleisiä tällaiset tukokset on näiden rokotteiden jälkeen olleet, niin tulee rokotusrekisterin ja hoitorekisterien yhdistämisestä. Eli Suomessa sosiaaliturvatunnuksella on yhdistetty rokotustietoja ja sitten sairaaloiden hoitotietoja, ja tällä tavalla näitä voidaan löytää.
Ja paras tieto näiden yleisyydestä rokotuksen jälkeen onkin tällaisista maista, joissa on mahdollista yhdistää rekistereitä, että joissa ensinnäkin on esimerkiksi sähköinen rokotusrekisteri, se on aika harvassa maassa loppujen lopuksi, ja sitten, että on sähköinen online toimiva hoitoilmoitusrekisteri. Ja Norjasta ja Saksasta näiden yleisyys on ollut Norjassa noin 2,5/100 000 rokotusten jälkeen, siis Saksassa samaa suuruusluokkaa. Ja Suomessa myös oikeastaan, ja sitten EMA, eli Euroopan lääkeviranomainen, on nyt sitten ihan uusimmassa versiossa on tullut tulokseen, että yleisyys on noin 1/100 000, mutta alle 50-vuotiailla noin 2/100 000. Eli tässä on tämä meidän tämänhetkinen kuva siitä, kuinka yleistä tämmöinen voisi olla. Eli se on noin, jos se on 2,5/100 000, niin se on 1/40 000, että semmoista yleisyyttä oikein vakavaksi rokotushaitaksi, niin ei tuntu kohtalaisen, ei nyt yleiseltä, mutta ei enää niin erittäin harvinaiselta, että tämmöinen yleisyys. Ja sitten me siirrytäänkin Simo-Pekan osuuteen. Kiitos. Eli aloitamme tästä ikärajan asettamisesta ensinnäkin. No ihan ensin vähän tästä laskennasta itsessään. Mainitsen nyt sen, että itse asiassa just viikko sitten tai vähän reilu viikko sitten oli webinaari tästä missä laskentaa käytiin vähän enemmän läpi. Viittaan, että katsokaa sieltä, jotka on nimenomaan tästä laskentapuolesta enemmän kiinnostuneita, ja sitten vielä näihin meidän aikaisempiin webinaareihin. Mutta noin lyhkäisesti. Tartuntojen leviämistä on siis mallinnettu ja laskettu SEIR-mallilla, jolloin se tarkoittaa, että laumavaikutukset tulevat huomioon otetuiksi. Sitten tartunnoista tautiin. Tautimalli on sitten niin kuin liitetty tähän SEIR-malliin niin, että siellä sitten tarkastellaan tapauksia erikoissairaanhoitoon, tehoon tai kuolemia, mitä seuraa tartunnoista. Ja tämä malli on sovitettu Suomessa toteutuneeseen epidemiaan, ja tämä on tehty silloin sillä tavalla, että aineistot oli imuroitu 17. huhtikuuta tiedoista ja 15. päivä anteeksi, huhtikuuta asti kertyneitä datoja oli mukana, ja sitten tämä tehtiin siinä 17-18. huhtikuuta viikonloppuna. Ja hieman näistä laskennan oletuksista. Eli kohdeväestönä tässä laskelmassa on käytetty koko Suomen väestöä. Ja sitten lähtötilanteen epidemian kulussa on siis sen hetken R0, mikä oli silloin estimoitunut 0,83. Ja sitten kausivaihtelu oli näissä skenaarioissa mukana. Eli käytetään tämmöistä 25% sesonkivaihtelua, jossa sitten, mikä tarkoittaa sitä, että juhannuksen paikkeilla noin neljännes R:stä putoaisi tämän sesonkivaihtelun vuoksi. Eli se sesonkivaihtelu on tämmöinen sileä reunainen kuoppa. Ja sitten rokottaminen on toteutettu niin, että ensinnäkin suoja rokotuksesta kertyy niin, että 21 päivän viiveellä tulee suoja rokottamisesta, tuosta puuttuu sana suoja, täytyy se lisätä myöhemmin. Ja sitten rokotetehona on käytetty 80%, joka on toteutettu tartuntoja vastaan tässä mallissa. Ja maksimissaan 90% rokotuskattavuuteen asti rokotetaan. Sillä tavalla on toteutettu laskenta. Ja sitten nykyinen tartunta- ja rokotustilanne toissapäivän tiedoista. Eli tässä on näkyy eri ikäryhmissä. Vasemmalla tai ylemmät on tartuntoja. Tässä on vasemmalla ensin näistä nuorempia ikäryhmiä ja sitten 10-vuotisikäryhmiä ja oikealla on vanhempia ikäryhmiä. Ja näette, nämä on samassa asteikossa nämä Y-akselit tässä. Näette, että vanhemmissa ikäryhmissä ollaan aika paljon matalammalla tasolla ja sitten on kaikissa ikäryhmissä on nyt epidemia maaliskuun puolivälin jälkeen tullut reippaasti alaspäin. Ja sitten alemmassa kuvassa on tämä rokottaminen, niin että paljonko on rokotusten ensimmäisiä annoksia saaneita. Jos katsotaan tätä 80+ kuvaa, mikä on tämä violetti, se on noussut tuossa tammikuun aikana ja nyt sitten nousu on jo tasaantunut tuohon 90 paikkeelle. 70-79-vuotiaissakin ollaan jo
niin kuin se 90% itse asiassa on vähän ylitettykin, ja 60-69-vuotiaissakin ollaan jo tässä. Tämä on rokotusrekisteristä tämä tieto, niin siinä kohtaa, kun tämä on otettu kuva, niin on ollut jo yli puolen välin toi eteneminen. Ja sitten 50-59-vuotiaissakin on sitten näitä riskiryhmiä ja terveydenhoidon ammattilaisia. Taidettiin jossakin etelän kaupungeissakin olla jo aloitettu niissä ryhmissä rokottaminen. No niin, sitten tästä rokottamisen skenaarioista. Tässä tarkastellaan sitä, että ensinnäkin niin kuin tuijataisi mainita, että tämä AstraZeneca on adenovirusvektorirokote. Niin tässä laskelmassa on tehty niin, että on tarkasteltu adenovirusvektorirokotteita niin kuin yhdessä. Myös tämä Johnson & Johnson-rokote eli Janssen on adenovirusvektorirokote, ja siinä kohtaa, kun tätä laskelmaa on tehty, niin ne toimitukset Eurooppaan oli keskeytyksissä, ja sitä varten myös tämä Johnson & Johnson on poistettu yhtä lailla näissä skenaarioissa näistä laskelmista. Mainittako, että mitä rajoittamista tämän, tästä ei ole mitään valmista päätöstä olemassa kuitenkaan tästä Johnson & Johnsonin kohdalta. Mutta mitkä nämä skenaariot sitten on, eli laskentahetken tai tämän toteutushetken kohdalta olisi, nämä vaihtoehdot olisi, että jätetään kokonaan pois, tai sitten asetetaan jokin ikäraja, mikä sitten on 65 tai siitä alaspäin, ja sitten alin vaihtoehto on käytännössä, että kaikki otettaisiin mukaan. Epidemian skenaarioita tässä kun tarkastellaan lähinnä tätä rokotuskysymystä, niin ei ole mitään suurta joukkoa erilaisia rajoitustoimia tässä koitetaan niin kuin haarukoida, vaan niin kuin on kaksi epidemiaskenaariota. Lähdetään nykyestimaatista, eli tarkoittaa, että havaittu laskutrendi jatkuisi. Taikka sitten toinen on vähän korkeampi epidemia, missä huhtikuun lopulla, nythän me eletään jo huhtikuun loppua, mutta että olisi tullut kontakteihin tuommoinen 50% lisäys ja epidemia lähtisi vielä niin kuin tältä tasolta jonkinlaiseen kasvuun ja se väheneminen sillä tavalla hidastuisi. Tai tämä laskutrendi hidastuisi sitten. Näitä kahta skenaariota on tarkasteltu. No sitten jos katsotaan ensin tätä, että miten tämä rokotussuojaan vaikuttaa näissä erilaisissa rokotusskenaarioissa. Eli alkutilanne, mistä lähdetään liikenteeseen tässä laskennassa, on se, mikä on rokotusrekisteristä. Ja sitten skenaarion mukaisesti uusia ihmisiä rokotetaan. Ja miten niitä rokotetaan, rokotteita annetaan, ensimmäisiä annoksia siis sen mukaan, kuin mikä se maahantuonnin suunnitelma on sillä hetkellä ollut, ja se ei nyt sen jälkeen ole enää kauheasti muuttunut. Ja sitten päivittäin rokotmalli rokottaa sitten siitä eteenpäin päivittäisellä rytmillä niin, että jos skenaariossa käytetään sekä adenovirusvektorirokotteita että muita rokotteita, niin joka päivä annettaisiin sitten siinä suhteessa, kun niitä on käytettävissä, niin näitä molempia rokotteita. Ja tässä laskelmassa käytetään 90% kattavuutta, siitä taisin jo mainita, ja sitten tosiaan se 21 päivän suojan kehittymiselle on viive. Ja nyt näissä kuvissa, mitä tässä oikealla on ensimmäisen annoksen suojan saaneet. Nämä siis ovat nyt 3 viikkoa suunnilleen myöhäisemmässä kuin mikä oli se äskeinen rokotusten kattavuuskuva. Mutta tästä näette, että mikä osuus on sitten kerennyt suojaan jo kehittyä missäkin vaiheessa. Ja jos näitä adenovirusvektorirokotteita ei jaettaisi ollenkaan, niin silloin rokotussuojat näissä eri ikäryhmissä, tässä on nyt kaikki 10-vuotisikäryhmää, 0-9 ei ole mukana ollenkaan, koska heille ei nyt tässä kohtaa ole sitä rokotusta vielä, tai he eivät kuulu tähän rokottamisen kohderyhmään, niin 80-vuotiailla nousee ensin ja sitten 70-vuotiailla ja 60-vuotiailla ja niin poispäin. Niin että sitten, anteeksi, tuossa viimeinen ikäryhmä, mikä tässä on mukana, on siis 16-19, jolloin heillä 16-19 olisi noin 40% tästä 10-19-vuotiaista, niin sitten he pääsisivät perille rokotussuojan suhteen tuossa elokuun
puolivälin jälkeen, mikä tarkoittaa, että se rokottaminen olisi valmistunut, tai he olisivat saaneet sen ensimmäisen annoksen tässä skenaariossa, jossakin tuossa heinäkuun lopulla paikkeilla. Ja sitten jos rajoitetaan 65-vuotiaisiin, niin sitten olisi tämän näköinen käyrästö, ja sitten jos annettaisiin 20-plus-vuotiaille, niin olisi tämän näköinen käyrästö, mikä tässä alla on. Olen vettänyt tähän tämmöisen punaisen viivan kuvaamaan sitä, että missä kohtaa 60-vuotiaat tulee täyteen. Ja jos meillä on skenaario, missä ei jaeta tai rajoitetaan 65-plus-vuotiaisiin tai 20-plus-vuotiaisiin, näette, että miten paljon se adenovirusvektoreiden nopeuttaminen tähän ikäryhmään vaikuttaa, niin on eipä juuri lainkaan. Ja sitten taas seuraava ikäryhmä, 50-vuotiaat, jos katsotaan, 50-vuotiaat tulee tuossa, jos ei rokotettaisi lainkaan näillä adenovirusvektorirokotteilla, niin tuossa kohtaa, ja kun katsotaan täältä alaspäin näitä muita skenaarioita, niin nähdään, että kuinka paljon siellä on niin kuin tätä varhaistumista näissä 50-vuotiaiden ikäryhmässä ja niin poispäin. 40-vuotiaat on tässä tämä kuvio, ja siellä sitten on tuo varhaistuminen näkyy täällä. Ja tuossa on oikealla puolella sitten ihan päivinä se, että kuinka paljon eri ikäryhmissä tämä on eroa tämän ylimmän ja alimman skenaarion välillä. Eli hyvin pientä täällä vanhemmissa ikäryhmissä ja sitten nuoremmissa ikäryhmissä on sitten pikkasen pidempi. Eli tämä, miksi tänne vanhimpiin ikäryhmiin ei tule nyt eroa ollenkaan, on, että se 90% on nyt sitten jo saavutettu. Ja vielä tästä 60-69-vuotiaistakin, sekin ero siis tulee, miksi se on näin pieni, on, että se ollaan niin hyvin lähellä jo sitä saavuttamista. Ja sitten muutamia huomioita, mitä tässä lasketaan vaikutuksia, on toukokuusta elokuuhun asti vaikutukset, mitä lasketaan mukaan. Tässä ei ole mallinnettu mahdollista suurempaa yhteiskunnan avaamista loppukesällä kautta syksyllä tai milloin se nyt sitten tapahtuukaan. Ja laskennassa, kun käytetään 10 vuoden ikäryhmiä, millä lailla sitten tämä nyt, jotka on laskennasta enemmän kiinnostuneita, niin tiedoksi, että 55+ tai 65+ ikärajat on toteutettu niin, että esimerkiksi 65+ rajaa, jos katsotaan, niin siinä kohtaa, kun saadaan 50% 60-69-vuotiaista täyteen, niin sitten AC tai ei enää näille ryhmille annettaisi. Ja tässä nyt kuitenkin otetaan huomioon se, että rokotusrekisteristä on nähtävissä jo 60-64-vuotiaiden rokotuskattavuus. Eli tämä 55-65 raja on hieman tälle laskennallisesti toteutettu. Ja tosiaan tämä laskelma on tehty molemmille adenovirusvektorirokotteille tällä tavalla yhtä aikaa. Jos pelkästään AATSET olisi niin kuin laskennan kohteena, niin silloin se jäisi näiden viivästyslukujen välille. Toi Johnson & Johnsonin osuus on noin puolet adenovirusvektorirokotteista ykkösannoksista, mikäli ne sitten saapuvat. Ja sitten vielä tämmöinen huomio, että näitä muita virusmuunnoksia ei ole tässä nyt analyysissä erikseen huomioitu, ja mahdollisesti, mikäli niillä on heikompi rokotusteho niitä vastaan, niin silloin on mahdollista, siis että näihin lukuihin tapahtuu eroja. Mutta sitten kysymys on sitten siitä, että millä lailla eri tuotteet vaikuttaisi näihin eri muunnoksiin, niin sitä ei ole tässä nyt lähdetty spekuloimaan. Jos ne tuotteet on samanlaisia eri näitä virusmuunnoksia vastaan, niin silloin tietysti erotuksessa ei välttämättä ole suurta eroa nyt analysoidusta. Jos ne sitten ovat kovasti erilaisia eri tuotteita eri näitä virusmuunnoksia vastaan, niin sitten tietysti tämä erotuskin muuttuu. Tässä oli huomioita 2/3, palataan vielä 3/3, tulee hieman myöhemmin, mutta katsotaan ensin tuloksia. No, jos me katsotaan skenaarioita niin kuin ihan lukuina nyt, että tämä nykytrendi jatkuu ja tarkastellaan näitä erilaisia rokotusskenaarioita ja kuinka paljon näissä eri skenaarioissa kuolemia tulisi, niin huomataan, että ei tule juurikaan mitään eroa. Kokonaisluvussa on sama 11. Täällä jos katsotaan tätä elinvuosia, life years, niin niissä pientä eroa on, joka kieli sitä, että tämä 11 on siis mallin tuottaa desimaaliluvun, jolloin se elinvuosiin tulee jonkinlaista eroa.
tehohoitopaikoissa hyvin pientä eroa 35-34 ja erikoissairaanhoidoissa erot on myös 5 vuoden ikäryhmiä, kun mennään alaspäin, niin 1 tai 2, tuossa näyttää olevan 3, tuossa puolestaan 1 ja sitten kun pudotaan 50-20 on enää 1. Tapauksissa pikkusen isompi ero, mutta suhteellisesti sekin aika pieni. Eli tämä olisi toukokuusta elokuun välisistä luvuista. No nyt sitten, jos mietitään, että no mistä näin pienet erot johtuu, jos kuitenkin jätetään molemmat adenovirusvektorirokotteet antamatta ja tämä nykyinen trendi jatkuu. Katsotaan hieman kuvaa. Eli tässä näissä kuvissa nyt 3 näistä skenaarioista on piirretty tähän mukaan. On, että ne jätetään kokonaan pois nämä adenovirusvektorirokotteet, tai että rajoitutaan 65 plussaan, tai että rajoitutaan 20 plussaan. Jos me katsotaan tätä tehollista tartuttavuuslukua, mikä seuraa siis siitä, että rokotetaan, ehkä selostan nyt tämän vielä vähän lähtökohdasta, kun ei tässä alussa sitä selostettu. Eli tämä sininen luku täällä näin, mikä menee tämä käyrä, on tehollinen tartuttavuusluku. Ja tähän huhtikuulle asti tämä on nyt se, mitä ollaan estimoitu Suomen aineistoista, niin että tartunnat, mikä on tämä punainen täällä vasemmalla alhaalla, ja sitten sairaalahoidot sopivat niin kuin tähän aineistoon tämä käyrä, mikä malli tuottaa. Ja nyt sitten tämä on siis ne tartuttavuusluku, mikä tarkoittaa, että kuinka paljon keskimäärin yksi tartuttaja tuottaa jatkotartuntoja, jos kaikki ovat alttiina. No nyt kun rokottamisella vähennetään sitä alttiutta ja myös toisaalta tartunnatkin on osa ihmistä on jo kokenut tartunnan ja saanut sitä kautta immuniteettia, niin tämä tehollinen tartuttavuusluku, joka kuvaa sitä, että kuinka paljon yksi tartuttaja tuottaa jatkotartuntoja niin kuin tässä nykyisten alttiina olevien määrällä, niin tämä keltainen käyrä erkaantuu tästä sinisestä käyrästä sitä myöten, kun suojassa olevia tulee lisää. Ja nyt sitten nämä eri rokotusskenaariot tuottaa niitä annoksia hieman eri vauhtia, niin että jos ei anneta adenovirusvektorirokotteita ollenkaan, niin meillä oli pikkusen hitaampi se ohjelma, ja sitä varten on tämä ylinkäyrä, millä tavalla tämä tehollinen tartuttavuusluku laskee. Sitten jos annettaisiin kaikille, niin se on tuo alinkäyrä täällä, ja sitten on tuo keskimmäinen käyrä. Ja loppujen lopuksi nämä eri skenaariot päätyy tälle samalle R-tasolle, kun sitten se koko väestö tulee rokotetuksi. Ja nyt jos katsotaan, että meillä siis siinä huhtikuun loppupuolella, jos tehdään joku muutos, niin sitten kestää 3 viikkoa, että se suoja kehittyy, niin silloin vasta tuolla toukokuun loppupuolella alkaa tätä eroa näkyä näiden eri skenaarioiden välillä, mitähän tartuttavuuslukuun. Ja nyt tässä skenaariona oli siis tämä, että tämä nykyinen trendi jatkuu, eli tällä reippaasti alle 1 olevalla R:llä mennään, niin silloin nämä tartunnat laskevat niin paljon, että kun toukokuun loppupuolella tätä tilannetta katsotaan, niin tähän kuvioon on itse asiassa piirretty nämä kaikki 3 eri rokotusskenaarioita, mutta silmällä niistä ei oikeastaan erota tästä mitään eroa. No sitten sairaalatapaukset seuraa näitä tartuntoja pienellä viiveellä. Nähdään sitten täällä, että myöskään täällä sairaalatapauksessa tätä ei oikein silmällä edes erota, tätä eroa, mikä syntyy vasta täällä alkukesästä alkaen. No sitten jos katsotaan tätä korkeampaa epidemiaskenaariota kuvina, siinä siis annettiin kontaktien lisääntyä tässä huhtikuun lopulla ja sitten sitä myöten myös nämä tartunnat täällä jonkin verran kasvaa. Huomatkaa nyt lähdetään, tämä on koko Suomen tilanne, jos vertaatte aikaisemmin laskettuun aika esitettyyn HUS-tilanteeseen, tässä ollaan niin kuin suhteessa alemmalla tasolla ja sitten nämä kontaktitkin koko valtakunnan tasolla on hieman alempia, mutta kun siihen lisätään näitä kontakteja, niin tulee tämmöinen tartuntoihin jonkinlaista nousua. Ja sitten myös, jos aikaisemmassa kuvissa oltiin oikeastaan heinäkuun alussa jo hyvin lähellä nollaa, tässä heinäkuun alussa vielä on ihan selkeästi vielä epidemia menossa tässä myöhästymiset. Kyllä tämä niin kuin suhteellisesti on aika yllättävän isokin muutos, vaikka tässä kuviossa nyt ehkä näyttää
näyttää vain pienet erot. Mutta kun samalla tavalla nyt sitten nämä skenaariot rupeaa tässä toukokuun puolivälin jälkeen nämä erot näkymään, niin sitten ne erot sitten tässä tartuntojen määrissä tässä korkeamman epidemiaskenaarion tapauksessa kuitenkin tulevat tämmöisiksi jo havaittaviksi, mutta nähdään, että melko pieninä nämä erot sitten kuitenkin eri skenaarioiden välillä ovat. Ja sitten sairaalapaikoissa erot ovat sitten vielä hieman pienempiä kuin täällä tartunnoissa johtuen siitä, että kuitenkin sairaalaan joutuminen on tavallisempaa näiden vanhempien ihmisten keskuudessa koronatartunnasta johtuen kuin ihan nuorissa, ja sen takia sitten näissä sairaalahoidoissa tämä erot ovat vielä vähän pienempiä, kun se rokottaminen edistyy kuitenkin sieltä vanhemmista ikäryhmistä alaspäin nopeammin. No niin, eli tässä tuli nämä kuvat esitelty tästä korkeammasta skenaariosta. Katsotaan, mitä ne erot sitten täällä lukuina ovat. Nähdään, että jos pudotellaan tätä ikärajaa viitisen vuotta aina kerralla alaspäin, niin yksi tai kaksi kuolemaa estyy silloin tätä ikärajaa laskettaessa, ja tehopaikkoja pari kolme per ikäryhmä mennään alaspäin. Ja kun mennään tänne alimmaksi, niin tämä, vaikka tässä tapahtuu aika pitkä hyppy, niin tämä lasku alastulo on enää hyvin vähäistä sitten täällä viimeisessä vaiheessa. Ja tartunnoissa sitten kuitenkin, niin kuin nähtiin siinä äsken, niin tartunnoissa vähän suurempi ero tähän tulee, mikä on toukokuusta elokuun tartuntoja. Eli nyt näistä koronatautitaakasta yhteenvetona, jos epidemia jatkaa nopeaa alenemista, niin adenovirusvektorirokotteiden poisjättämisellä ei ole juuri mitään vaikutusta tähän koronatautitaakkaan. Erot rokottamisesta tulevat vasta, kun epidemia on hyvin alhaalla, jolloin se absoluuttinen ero, mikä syntyy, on hyvin pientä. No sitten jos meillä oli se korkeampi vaihtoehto epidemialle, niin adenovirusvektorien poisjättämisen vaikutus riippuu ikärajasta, riippuen, että mikä se asetetaan, 2-5 kuolemaa, 3-10 tehohoitoa ja muutama kymmenen sairaanhoitoa. Sitten jos tätä verrataan nyt siihen, mistä Tuija puhui aluksi, näihin riskeihin tai näihin haittavaikutusten riskeihin, niin tässä on taulukko, mihin on, tässä on vasemmalla puolella noin äskeiset erot näissä koronatautitaakassa. Tähän on lueteltu nyt se, että paljon se siinä eri skenaarioissa tulisi näitä uusia adenovirusvektorirokotettuja. Ja kertomalla näitä uusien adenovirusvektorirokotettujen lukumääriä, joko 3 per 100 000, 2 per 100 000 tai 1 per 100 000 haittavaikutusriskillä odotettavissa olisi tämmöisiä lukumääriä näitä haittatapahtumia. Eli jos äsken sanottiin, että oli 3 ja 2 välillä se riski, niin jotakin silloin 4-6, jos olisi 50 plus ikäryhmä se rajana, niin 4-6 näitä TTS-riskitapauksia olisi odotettavissa näistä ensimmäisen annoksen uusista adenovirusvektorirokotteella rokotettavista. Ja mikäli se ikäryhmä menisi kovasti alaspäin, niin sitten olisi sitten vastaavasti enemmän näitä. Tässä oli laskettu nyt ihan vaan tasaisella ilmaantuvuudella nämä lukemat. Mikäli sitten kakkosannoksista tulisi riippumattomasti lisää näitä haittatapahtumia, niin sitten näistä voisi tulla sitten vielä näihin lukuihin jonkinmoinen lisä. Tästä ei ole tietoa tarkemmin, että mitenkä riippumatonta se on, vai onko tämä tavallaan ensimmäinen annos, voimiko se jo nämä riskissä olevat henkilöt siinä kohtaa. Ja nämä haitat nyt sitten ovat tietysti tästä epidemiatilanteesta riippumattomia. Se, mihin epidemiatilanne vaikuttaa, on tähän koronavirustautitaakkaan. Siksi tässä ylempi ja alempi tämä TTS-tapausriskitaulukot ovat täysin samat.
Eli näistä tuloksista nyt yhteenvetoa, että alle 60 vuoden asetettavalla ikärajalla adenovirusvektorirokottaminen aiheuttaisi todennäköisesti enemmän TTS-tapauksia kuin estettäisiin COVID-kuolemia, vaikka olisi tämä 50% lisäkontaktien mukainen epidemia. Nykyisellä epidemiatasolla ikärajan laskeminen 60-60 säästäisi 2 sairaalahoitoa, 0 tehohoitoa, 0 kuolemaa. Jos olisi se pahempi epidemia, niin olisi 13 erikoissairaanhoitoa, 2 tehohoitoa, 1 kuolema. Tämä siis tämä 60-60 pudottaminen. Tässä täytyy huomata, että laskelmat oli siis toteutettu nyt molemmille adenovirusvektorirokotteille, niin nämä erot näet tähän koronatautitakkaan, jos vain AZ jätetään pois, niin on sitten pienempiä, koska se rokotusohjelman viive jää pienemmäksi, jos sitten Johnson Johnsonia kuitenkin käytetään. No, vielä yksi sivu huomioita. Tässä laskelmassa oletettiin siis, että nämä AZ-rokotteet menisivät kaupaksi muita rokotteita vastaavalla tavalla kaikissa ikäryhmissä, joissa sitä kulloinkin käytetään, vaikka sitten näitä TTS-tapauksia ilmaantuisikin lisää. No, mikäli näitä nyt ilmaantuu lisää, niin käytännössä AZ-rokote ei kuitenkaan olisi yhtä mieluinen saajalleen, joten osa viivyttäisi rokotuksia omalla kohdallaan joka tapauksessa, tai jättäisi sitten rokotteen kokonaan ottamatta, mikä sitten toisaalta voisi tuoda sitten sikäli jonkin verran sitä koronatautitakkaakin sitten lisää. Tämä nyt tästä meidän analyysistamme. Tässä on ihan muutama päivä sitten ilmestynyt myös EMAn, eli tämän Euroopan lääkeviraston tämmöinen analyysi AZ:n benefits and risks in context -laskelma, ja siitä on tässä tämä nettiosoite, mistä se löytyy, ja siellä on, se on siis 23. huhtikuuta uutinen jaettu sieltä, ja tämmöinen uutinen, josta löytyy linkki sitten PDF-tiedostoon, missä löytyy näitä eri riskejä vertaillen. Ja nyt ensisilmäykseltä, jos sieltä katsoo, niin näyttäisi, että hyvin erilaisia lukemia siellä on, siis että kauhean paljon on täällä hyötypuolella ja haittapuolella hyvin pientä. Ja nyt se näyttää ensisilmäykseltä kovin erilaiselta meidän analyysimme kanssa, mutta hieman tästä, jos joku tätä on kiinnostunut katsomaan, niin avaan sikäli, että mikä tässä on, ja tuodaan tämä vertailu tähän Suomen kontekstiin ja katsotaan, mitä se tarkoittaisi. Eli ensinnäkin, mitä tässä on tässä analyysissä, täällä on 100 000 ihmistä yhdellä annoksella rokotettuja, ja sitten, että kuinka paljon 4 kuukaudessa heiltä tältä 100 000 rokotetulta, jos olisi 20-29-vuotiaita 100 000 rokotettu, niin silloin 37 sairaalahoitoa estyisi. Tai sitten jos olisi 60, niin estyisi enemmän sairaalahoitoa, ja 183 ja niin poispäin. Tässä on kuvio, missä on tämmöinen medium ilmaantuvuus tälle tartunnoille, ja se tarkoittaa täällä sitä, että tämä medium exposure, eli tämä insidenssi on 401 per 100 000, ja tämä on kuukaudessa. Eli 2 viikon ilmaantuvuus olisi noin 200 silloin paikkeilla per 100 000. Ja tämä siis on siinä, jokaisessa ikäryhmässä on silloin se sama ilmaantuvuus. Ja sillä tavalla on saatu nämä kuviot. No nyt jos mietitään sitä, että mikä tämä Suomen tilanne on, olen tehnyt tämmöisen tästä ruudukkokuviosta tämmöisen palkkikuvion, koska sitä on jotenkin helpompi käsitellä. Eli tässä on siellä lukemissa, no palataan sen vielä takaisin. No joo, katsotaan tästä. Eli tässä on nyt tämä EMAn medium ilmaantuvuudella, ja siellä oli siis erikseen sairaalahoidot, tehohoidot ja kuolemat, mistä olen katsonut ne lukemat sieltä, mitkä ne oli. Ja sitten on tässä nämä eri värisillä palkeilla nämä eri
koronatauti taikka tässä vasemmalla. Ja tämä on siis 4 kuukauden ajalta käyttää tätä ilmaantuvuutta. Siellä on myös low infa, tämä alempi ilmaantuvuus ja korkeampi ilmaantuvuus. Jos käyttää sitä alempaa ilmaantuvuutta, niin tänne tulee nollia aika moneen näihin alemman ikäryhmän tolppaan, jolloin niitä on vaikeampi ruveta skaalaamaan Suomen ikäryhmiin, Suomen tilanteeseen, ja sitä varten tässä käytän mieluummin nyt tätä mediumia, koska sitten näitä on mahdollista ruveta skaalaamaan. Eli täällä on nyt tätä 100 000 rokotettua kohti, kuinka paljon näitä tautitaakkalukemia tulisi eri ikäryhmissä ja eri näitä tautitaakkoja. Eli keltaisella kuolemat, punaisella tehohoidot ja, tai oranssilla tehohoidot ja sinisellä sairaalahoidot. Ja sitten on nämä haitat on tässä oikealla puolella, mitkä oli äsken siinä EMAn paperissakin tai PDF:ssä oikealla puolella. Ja tässä on aina, mä olen tehnyt niin, että on tämä X-akseli on yhtä pitkä, 400 oli nyt tässä, niin silloin näiden suhteellinen osuus näkyy tässä samana. No ensimmäinen vaihe, mitä tässä nyt sitten tehdään, on, että ruvetaan katsomaan tätä ilmaantuvuutta ja katsotaan, että mikä se meillä ikäryhmäkohtainen ilmaantuvuus Suomessa on. Ja kuukauden ilmaantuvuus, olen siis viime viikon ilmaantuvuuden muuttanut kuukausi-ilmaantuvuudeksi, ja ne on nämä vaaleanvihreät tolpat, mitkä tässä on nyt näiden Suomen ikäryhmäkohtaiset ilmaantuvuudet, ja nyt te skaalataan nämä tolppien pituudet täällä EMAn puolella niin, että ne vastaavat, lyhennetään niissä samassa suhteessa kuin mitä tämä EMAn ilmaantuvuus ja Suomen ilmaantuvuus tolpat vastaavat. Ja silloin täältä lähtee tämä harva osuus pois, kun näitä tolppia lyhennetään vastaamaan Suomen ilmaantuvuutta, ja sitten jää jäljelle sitten nämä väritetyt osuudet. Ja nyt sitten tämän jälkeen mä vaihdan tämän X-akselin niin, että saadaan tähän muuttuva sopiva kuvio. Niin tässä on nyt sitten X-akseli on muutettu nyt sieltä 400 nyt 40, jolloin nämä on tässä tämmöisessä skaalassa. Ja sitten myös tästä tämä haittapuolen, verihyytymäpuolen nämä tapaukset rupeaa jo tulee näkymiin, kun tämä X-akseli muutetaan 0-40. No sitten toinen, eli tässä on nyt 4 kuukauden tautitaakka, mikä olisi estetty ja Suomen ikäkohtaisilla ilmaantuvuuksilla. No sitten seuraava, mikä muutetaan, on tämä 4 kuukautta. Äsken just katsottiin, että ei meillä rokotusohjelma 4 kuukautta tässä eri ikäryhmissä viivästy. Niin muutetaan nyt sitten seuraavaksi niin, että kun meillä on se 4 kuukauden viive, niin laitetaan se viive, mikä meillä nyt Suomessa arvioidaan syntyväksi tällä nykyisellä rokotustahdilla. No 80-70-vuotiaissa ja ei niin kuin, tämä ei nyt enää niiden rokottamiseen vaikuta, ja sitten 60-69-vuotiailla se viive, mikä tulee tästä, on hyvin pieni, ja sitten näissä muissa ikäryhmissä se vähän kasvaa niin, että 31 oli tuossa 20-29-vuotiaissa tuo viive, mikäli sitten käytettiin tätä, tässä on siis viive, mikä oli siis, että ei käytetä tai käytetään, mikä syntyi. Ja nyt vastaavalla tavalla kuin äsken taas lyhennetään näitä tolppia sillä tavalla, että se vastaisi, tämä EMAn tautitaakka vastaisi Suomen viiveillä tätä Suomen ilmaantuvuutta. Minkä jälkeen sitten taas kun skaalataan nämä X-akselit samanpituisiksi, niin täällä on 0-6 ja 0-6 nyt molemmilla puolilla, niin nämä, mikä on Suomen adenovirusvektorien poisjättämisestä aiheutuva viive, olisi suunnilleen vastaisi tämmöistä tautitaakkaa, jos käytetään näitä EMAn tautitaakka-arvioita lähtökohtana. Ja tämä sininen tolppa, mikä on pisin, on siis sairaalahoitoja, mutta sitten jos me katsotaan näitä kaikista vakavimpia tehohoitoa kautta kuolemia, mitkä nyt on käytännössä vastaa näitä verihyytymistä, niin kuin Tuija kertoi äsken, niistä seuraavia hoidot vastaa lähinnä tehohoitoa ja kuolemia, niin nähdään, että itse asiassa tämä rokotteiden käyttäminen ei ole kauhean houkutteleva vaihtoehto tässä Suomen tilanteessa, koska nämä haittapuolen palkit on itse asiassa pidempiä kuin
mitä täällä on sitten nämä saavutettava hyöty. Eli nyt jos verrataan siihen, mitä tuossa äsken meidän omista analyyseistä saatiin, niin, tai siis tässä nyt EMAn laskelmassa, siis, mitä kirjoitin, tämä EMAn laskelmassa seuraa Suomen tilanteessa verihyytiämme jopa enemmän kuin mitä vakavimpia tapauksia estettäisiin rokottamalla. Samansuuntainen johtopäätös kuin mikä siellä aiemmin oli omistakin analyyseistämme. Eli nyt yhteenvetona tästä on, että niin kuin tästä koko tarinasta, eli tämä Suomen nykyinen alentunut ilmaantuvuus ja muiden rokotteiden suuret odotetut saapumiserät, niin yhdessä aikaan saa sen, että ensinnäkin AZ:n rajoittamisen viive rokottamiseen on vain pieni, koska muitakin rokotteita tulee niin paljon, ja toisaalta sitten tämä alhainen ilmaantuvuus antaa sen tai aiheuttaa sen, että AZ:n rajoittaminen ei juuri vaikuta siihen koronatautitaakkaan, jolloin se tarkoittaa sitä, että harvinaisenkin haitan suhteellinen merkitys kasvaa. Eli nyt tässä nykyisessä tilanteessa AZ:lla on Suomessa heikko hyöty-haittasuhde. Ja nyt EMAn analyysistä Suomen oloihin muokattuna ja tästä omasta analyysistä siis tulee hyvin samansuuntainen tulos niin kuin tässä mielessä. No sitten täytyy sanoa myöskin tämä, että mikäli epidemiatilanne nousee piakkoin nopeasti pahaksi, taikka muille rokotteille tulee toimitusongelmia, niin siinä tapauksessa totta kai AZ:n hyöty-haittasuhde paranee ja silloin sen käyttäminen on houkuttelevampaa jälleen. Ja myös tästä ymmärtää sen, että muissa maissa, joissa epidemiatilanne on erittäin korkea, niin voidaan päätyä toisenlaiseen ratkaisuun kuin Suomessa tämän AZ:n käyttämisen suhteen. Tämän verran oli tässä nyt esityksessä. Kiitoksia ja jatkamme kysymyksillä. No, kiitos. Nyt on sellainen tilanne, että kysymyksiä ei ole tullut. Ja mä jo kirjoitin tuonne chattipalstaan hiukan vielä näistä nimityksistä, että tosiaan tätä TTS-kirjainyhdistelmää on nyt sovittu, että käytetään näistä adenovirusrokotteisiin liittyvistä hyytymishäiriöistä. Ja kuten sanottu, niin se on hyvin tavallaan erikoinen taudinkuva, että siinä on sekä ihmisillä veri samanaikaisesti sekä hyytyy, että sitten samalla kuitenkin myös tulee vuotoja. Se on hyvin vaikea hoitoinen potilas, ja tosiaan, niin kuin Simo äsken sanoi, niin se kuolleisuus on korkea, että joissain materiaalissa se on joka neljäs ja joissain on jopa puoletkin. Ja se on ihan tavallaan näitä CVST-kirjainyhdistelmää taas käytetään siihen, että se on juuri siellä aivojen laskimoissa se tukos. Niitä tulee muutenkin ja tosiaan kun nyt rekistereistä niitä Suomessakin on löydetty, niin sen jälkeen on tarkistettu, että onko näillä tapauksilla sitten myös tätä verihiutaleiden vähyyttä ja vaan sellaiset on hyväksytty sitten näihin tapauslistoihin ja tällä tavalla muuallakin maailmassa tehdään tätä. Sinänsä aivolaskimoissa voi olla siis näitä tukoksia ja vaarallisiakin tukoksia, mutta tällä taudinkuvalle sen tekee vielä vaarallisemmaksi se, että siinä on vielä se hyytymisongelma mukana, eli ihminen myös samalla vuotaa, ja silloin se hyytymän hoitaminen sieltä aivoista on vaikeaa. Ja nyt tänne. Kertaatko Tuija, tässä on nyt vähän tämmöinen ehkä henkilöä itseänsä koskeva kysymys, sitä ei ehkä lähdetä julkisesti tässä vastaamaan, mutta kertaatko Tuija lyhyesti ne oman ohjeistuksen, tai siis tämän THL:n ohjeistuksen tällä hetkellä, mikä se on? No tällä hetkellä maassa on tätä adenovirus, vektorirokotteista tätä AstraZeneca-rokotetta. Ja se ohjeistus tällä hetkellä on, että sitä voi käyttää 65 vuotta täyttänyt tai sitä vanhempi ensimmäisenkin annokseen ja sitten myös toiseen annokseen. Jos on ensimmäinen jo saatu, niin voi käyttää toiseen annokseen. Mutta tätä nuoremmille sitä tässä rokotusohjelmassa ei anneta. Ja myös nämä henkilöt, jotka on 65 vuotta jo täyttäneet tai ovat sitä vanhempia, niin heidänkään se ei ole mikään pakkotilanne, että se otettaako tätä tai ei mitään, vaan tilanne on sellainen, että nyt toukokuun puolella sitten voi saada myös ihan samalla lailla näitä RNA-rokotteita kuin muutkin. Ja tällä hetkellä se tilanne on ollut, että näitä hyytymiä
kaiken kaikkiaan näitä CVST-hyytymiä liittyneen rokotuksiin tai ei, eli näitä aivolaskimoiden hyytymiä, niin ne on yleisimpiä naisilla ja nuorehkoilla naisilla, siis alle 50-vuotiaille kaiken kaikkiaan. Ja tässäkin tapauksessa ne on olleet yleisempiä nuorilla. Yksittäisiä tapauksia kyllä nyt Brittein saarilla on vanhemmiltakin löytynyt, mutta se riski on ilmeisesti kyllä pienempi. Ja sen takia, koska niitä on löytynyt, niin on myös sitten mahdollisuus kaikkien Suomessa kyllä saada myös RNA-rokotetta. Että kenenkään nyt pakko ottaa tätä AZ-rokotetta. Ja hyvin paljon on nyt sit tosiaan näitä laskelmia tehty juuri siitä syystä, että on sääli jättää näitä rokotteita käyttämättä, kun me kaikki kovasti haluamme rokotteen mahdollisimman pian ja me halutaan avata tätä maata ja ruveta puuhaamaan kaikenlaisia harrastuksia, mitkä tällä hetkellä on esimerkiksi suljettuja, mutta että se, tällä hetkellä se arvio on, että se on ainakin tässä epidemiallisessa tilanteessa liian suuri hinta käyttää rokotetta, josta sitten joillekin ihmisille kuitenkin tulee tosi vakavat seuraukset. Sen verran nyt uskotaan, että tämä yhteys on todella olemassa ja sillä on biologinen mekanismikin olemassa, että se ei ole vain teoria. Täällä kysytään sitten, että miten paljon epidemian pitää voimistua, että AZ:stä on enemmän hyötyä kuin haittaa. Tähän vastaus on, että emme ihan tämmöistä kysymystä ole tarkalleen laskeneet, mutta jos tästä pikkusen katsoo esimerkiksi tätä kuvaa, mikä oli näillä EMAn lukemilla, niin kyllähän tästä nyt näkee, että kyllä pitäisi useampi kertaiseksi kuitenkin epidemian muuttua verrattuna, mikä se Suomessa tällä hetkellä on. Jos ajattelee Intian tilannetta, jossa sekä on sairaus on tällä hetkellä hyvin yleinen ja lisäksi sitten vielä hoitomahdollisuudet on huonot, teho-osastot ovat täynnä ja sairaalatkin taitavat olla täynnä ja hapesta on pulaa ja muuta, niin tällaisessa tilanteessa on paljon helpompi kestää rokotuksesta sitä harvinaisempia haittoja, vaikka ne olisikin tosi vakavia, koska sitten se riski saada se tauti ja sitten vielä riski sen jälkeen saada vakava seuraus, jota ei sitten pystytä hoitamaan niissä oloissa, niin se on niin paljon korkeampi, mutta että aika ratkaisevasti, niin kuin Simo-Pekka sanoi samaa mieltä, että tosi paljon pahempi tilanne täytyisi olla, että me nyt ainakaan kovin nuoriin ryhmiin tällä rokotteella mentäisiin, kun tämän taudin kuolleisuus nuorissa ikäryhmissä on niin pieni. Ehkä myös vastaa myös sillä lailla, että se pitäisi myös tapahtua aika nopeasti se voimistuminen, koska Suomeen on tosiaan näitä muita RNA-rokotteita kuitenkin tulossa niin vahvasti. Että totta kai jos niissä nyt sit sattuu joku tuotantohäiriö tai havaitaan joku virheellinen erä suuressa määrin, jotta ne jääkin saamatta, niin se on sitten taas toisenlainen tilanne. Sitten on kysymys, kauanko sairastumisen niin kutsutun immuniteetin oletetaan olevan. No, en ehkä mitään kaikkein suurimpia immunologeja tässä Simo-Pekan kanssa olla, mutta yleisesti voisi ajatella, että immuniteettiäkin on useampaa laatua tavallaan, että se ei ole niin kuin on tai off, vaan se vanha, se, että on kohdannut tällaisen viruksen, niin se todennäköisesti sitä seuraavaa tautia tai seuraavaa tartuntaa siitä seuraavaa tautia, niin voisi sitten tosiaan lieventää sitä tautia, taudin kuvaa. Tällä hetkellä tiedetään, että ne vasta-aineet RNA-rokotetulla ja taudin sairastaneella, niin ne ovat säilyneet hyvin, mutta RNA-rokotuksesta nyt tiedetään, että rokotteen kehittäjät itse ovat pohtineet, että kyllä sinne kolmaskin rokoteannos tulee sitten ehkä vuoden kahden päähän. Ja sairastuneistahan me tällä hetkellä jo kyllä suositellaan sairastuneillekin rokotetta, mutta ei ainakaan 6 kuukauden sisällä sairastamisesta, eli sitten ainakin myöhemmin. Todennäköisesti voisi arvella, että kyllä sitä vuoden parin immuniteetti nyt tulee ainakin niin, että ei kovin vakavaa tautia seuraavalla kerralla saa. Ja sitten varmaan kun useamman kerran olisi tämän tyyppisen taudin sairastunut, niin sitten se ei enää niinkään ilmitautia aiheuta, niin kuin tällä hetkellä vakavaa ilmitautia, niin kuin tällä hetkellä on nämä kiertävät koronavirukset. Että aina sitten kun syntyy uusia lapsia, niin lasten parissa ne koronavirukset sitten kiertää, mutta heillä tauti on lievä ja tämäkin tauti on kohtalaisen lievä ja sen takia sitten se ei niin kuin semmoista välttämättä suurta rokotusohjelmaa ainakaan tarvi. Mutta tämä on nyt hiukan auki, että jonkin aikaa varmaan me kyllä
ihmiskuntana niin rokotuksilla sitä omaa immuniteettia, mitä tämmöisen uuden viruksen kohdalla joudutaan boostaamaan, ja sen jälkeen se aikuisväestössä ehkä sitten lähtisi menemään niin, ettei sitä rokotetta tarvittaisi enää. No niin, enempää tässä ei nyt kysymyksiä näy täällä, joten alamme lopettelemaan ja kiitetään kaikkia osallistujia. Joo, kiitos.